Tervepä terve. Tuo olisi keskiviikko 23. päivä elokuuta. Jo. Tällä viikolla ei oikein ole tapahtunut mitään. Oli vähän sellaisia sateisia päiviä. Niin. Eikä todennäköisesti tapahdukaan mitään tällä rintamalla. Hankalalta näyttää. On sen verran ollut näitä muita hommia, että en ole edes vielä kerinyt katsomaan muualle, mistä voisi jatkaa puintia. Ja nyt pitäisi hakea noita apulantoja tähän kotiin. Ne on kuulemma tullut tuonne. Tuo pitäisi tuo paikka suisku siirtää pois ja se oikeastaan pitäisi viedä tuonne sisätiloihin hetkeksi. Sellaista mä oon nyt tehnyt noita valokuvatilauksia tässä muutaman päivän, niin nyt on saanut ne jo vähän paremmalle mallille. Jottei ne joudu kovin kauan niitä odottamaan. Mutta minun pitää vähän tehdä pieniä järjestelyjä. No niin, nyt pitäisi näitä lannoitteita tästä purkia. Jaha. On torstaipäivä ja eilen sattui aika lailla vettä, mutta tänään ei ole sitten enää saada tuonne nurkkahan sitten. Mulla on luttidaami tuolla avustajana. Saa sen katsoa, että tuloa kohdalleensa, jos ei sitä laita kohdalle. Kyllä kaikessa rauhassa, ilman sen kummempaa kiirusta. Joo, se on tällaista. No niin, nyt on sitten
Lähdetään hakemaan isää. Toinen kuori. Tosiaan nämä heinäkuulla ostanut. Ei ole vielä kaikki, mitä ensi keväänä tarvitaan. Mulla on yksi summa, mitä vastuu. Pitää katsoa sitten keväämällä vähän lisää. Vastaan on tuota tullut. Tuollainen lyhkäinen kasa siitä nyt sitten tuli. Tässä on nyt Y3, mitä mä tarvitsen. Ja tuolla larussa on muutama Y3 vielä, niin vähän Y5 muutama säkki tässä. Pitää Y5 ainakin ja sitten jotakin Y1 tai kakkosta. Se nyt sitten oli, mitä pitää vielä hommata jokunen säkki, mutta katsotaan sitten keväämällä. No niin, nyt ollaan viljelykierroksilla. Täällä on sellainen pieni pala, jota sanotaan konnilaksuksi. Tämä on sellainen runsaan 0,5 hehtaarin pala tässä. Tämä on nyt niin kuin kesannolla tämän vuoden. Ehkä täällä nyt jotakin raiheinen tapaista kasvaa. Ja muutama eliöretikkakin tänne on ilmestynyt. Tuossa esimerkiksi. Tämä tullaan tuossa vetämään rourupilla ja kynnetään sitten. Jatketaan matkaa. Ja nyt on tultu sitten tänne niin sanotulle hyytävaalle. Tämä ei kyllä näytä oikein hyvältä. Tämä nyt on tästä alusta savisempaa, että se on tullut kauempaa. Ja silti tässä on niin paljon tätä vihriä, että kotonakin on paljon valmiimpaa kuin tämä. Tässä ei ole ollut koskaan vielä hukkakauraa. Ajattelin, että mä olisin ottanut tästä ohrasiementä. Mutta ei tästä mitään ohrasiementä. Täällä on kaiken maailman homeita ja kaikkia muuta. Ei tämä kyllä oikein häävinen ole. Jotta voi voi surkia. Toivottavasti se äskeinen pala oli
kaikki sitä huonoin, mitä on. Mahdollisuuksia siihen kyllä sillä on. Se on vähän sellaista kovaa savimaata. Niin. Meni sitten vähän pipariksi. Mutta täällä ollaan nyt sitten täällä Kauramaan kieppeillä. Tässä oli nyt sitten tämä määreuna on tehty niin kuin pistetty vähän öljyretikkaa ja se ei sitten lähtenyt itämähän. Sieltä ei ollut näkynyt oikeastaan paljon mitään. Niin mä kylvin sitten sinne raiheinen. Täällä on vähän kaikenlaista. Tuospa tuo öljyretikka nyt vähän parantaa tätä maata. En tiedä. Ensi vuonna tähän kylvitään taas jotakin. Tässä on nyt sitten tätä kauraa. Pahempaakin mä oon nähnyt, mutta ei tämä nyt oikein hyvää vielä oo. Täällä on nyt tätä pilliheinää pikkuisen liikaa, sitä pitäisi olla kuristettua. Tämän pellohan mä, tämä pelto mulle jäi viime syksynä kyntämättä polven takia. Ja kultivointikin jäi kesken polven takia. Niin, tämä on sitten keväällä kultivointi. Eihän siinä mun mielestä aivan hassu, niin silti käynyt, vaikka tämä keväällä veti niillä hanhejalta. Kesä nyt on tietysti tällainen kuin tällainen. Tässä on kumminkin tätä villiheinää, jotta se ei ollut nyt se kultivointi kauhean helppoa. Niin, tässä olisi nyt tämä toinen kauramaa. Toisen paikoin tässäkin on vähän tätä vihriää. Mutta pääsääntöisesti tämä tila olemahan jo kohtuullisen mukava. No joo, nyt tultiin sitten tällaiselle ohrapellolle. Tässäkin on villiheinää jonkun verran. Tämäkään ei kauhean häävistä ole. Tämä on nyt niinku ihan viimeinen ohrakylve. Tämä on sellaista hiesusta maata. Odottaa tätäkin vielä pitää aika lailla. Mutta tämä on ihmeen hyvä laihe tässä. Kumminkin kun ottaa huomioon, minkälainen se on ollut silloin ruiskutusaikana. Tuollahan sitten täällä peräosalla. Eipä ole häävistä tämäkin. Aika vihreä on. On vihreä. Tämä on ihan, on oikeastaan melkein pahempaa vihreiden suhteen kuin se ensimmäinen pala. Mutta sanoisin, että tämä on terveemmän näköisiä nämä viljat kuin siinä on. Aha. Ajattelin, että tämä voisi olla jotenkin valmista puitavaksi täällä, mutta ei. Ei sit vielä.
No nyt ei hullumpaa oo. Tuolla on tuolla toisessa päässä tuota villiheinää taas, koska se viime vuonna tämä ruiskuttaa, mutta tästä meni kauran ja lako. Samaten täällä. Ihan samat lainalaisuudet täällä. Ei. Ei jatkoon. Toisin paikoin on parempaa, mutta pitää nyt katsoa. Täällä pääs onkin nyt sitten tuota tämä maa rapaisempaa maata. Täällä tämä on paljon valmiimpaa täältä. Tätä mä epäilinkin. Tästä pitää hakata noin. On annettu lähtöpassit nuolle puille tuosta mettärannasta, kun tuosta on puukit hakattu. Ei ole mun puita. Mutta tämä on ainut paikka, minkä on ruiskuttanut korren säädettä. Ja se on nyt pysynyt pystyssä. Tämä olisi täällä kyllä kohtuullisen pian puitavaa, että raiteet nyt on tuollaiset vihriät, mutta kun tätä on niin vähän tätä valmista. Tässä on nyt sellainen maanpala, mikä mulla on ollut aika pitkälti kauraa. Nämä palat, että tässä on pikkuisen palakita pitää näitä, mutta kyllä tässä nyt jollakin lailla te nauhdakin kasvaa. Joo. Kirjää enemmän ja vähemmän. No, mitäs täällä? Tässä päässä on jonkun verran vihriä. Hienosti jätetty tähän tällainen nolla. Mutta tässä näyttää olevan aika paljon tuota vihriä alla. Täällä olisi muutama eliretikka siellä sun täällä ja hallitsevana kasvina on raiheinä ja jokunen timoteen nuppi. Siinä meni saneerauskasvi vähän pipariksi. Ei nuo retivät oikein itä, niin kuin ajamassa. Tästä nyt kun sitten lähdetään tätä lahoa kiviä kohti, niin on täällä jonkun verran tätä kiviä jäljellä. On enemmän vihriä jäljellä. Ja sitten vähän vähempi vielä. Mutta olosuhteet huomioon ottaen aika ok. Ja tämä mä olen keväällä kyllä. Tässä on sitten tällaista oikein hiasuinen kohta tästä pellosta. Ei tämä nyt mitään hirveän tihiä tämä kaura ole, mutta voi. Paljon hienomman näköistä kuin mihin on muualla. Kyllä. No niin, tultiin sitten ohrattaa. Tässä on meliusohra. Tämä on savisempi puoli. Ja se tuu. Harvaa. Mutta
yleissävy on keltaisempi kuin tuolla Fantilla. Elikkä se voi olla, että ohraapuu ihan seuraavaksi täällä. Pitää mennä tuonne, kun on 10 hehtaarin pala, niin pitää melkein käydä tuolla toisella laitaakin katsomassa, mikä on tilanne siellä. Täällä on tuota rapaisempaa tämä perä. Täällä rupeaa olemaan niin kuin jo aika valmista tämä ohra. Tämä saadaan varmaan puita. Sitten tuossa on tehty tuollaisia. Tämä on ollut joku vuosi sitten vähän niin kuin mettää tämä, että tämä on raivattua. Tuo reuna on tuosta tuota raivattu ja sitten kun tässä on ollut kiviä. Mitä on tuota ammuttu pois ja tässä on sitten tuota edes näkyy. Tässä on ollut ojakin, mikä on putkitettu. Sitten jää vain mietintään, että otanko mä tästä tätä meliuksen siementä. Tämä on näin paljon paremman näköistä tämä ohu. Mitä nuo fanteksit on mihin. Fanteksi on mulla uurempaa siementä. Se on ostanut tämän meliuksen tilalle, mutta jos siitä ei nyt saa kunnon siementä sitten, niin parempi meliuksen siemen tuo huono Fanteksi. Täällä on nyt sitten tätä housunputkuseinää vaivoana. No niin, ollaan sitten Hirvenlahdessa. Kauraa on. Kuten huomaatte, niin tässä on vähän tällaista epätasaista tämä kaura. Ja tässä on taas savista tämä pää. Hyvin on samannäköistä kauraa kuin tuolla muilla. Eli saa puida samalla kertaa kuin ne muut. Tämä on tuon ohramaan takana. Tästä nyt sitten puidaankin minun järjestyksessä. Mutta tuota, täältä tuli viime vuonna tosi hyvin ohraa. Olen vähän peljännyt, jotta se menee täältä päästä tämä lako. Mutta ei, se ei mene. Tässä on nyt sitten taas kylväis. Mä oon vähentänyt tänne päähän apulantaa ja tuota tuonne toisen päähän lisännyt. Elikkä tämä on Hirvenlahti. Hirviä on ollut ruokailemassa ja makoilemassa. Mutta positiivista on se, että tämä on pystys. Tämä pää on aivan ok. Tuolla on pieni villiheinäpesäke. Tuo on nyt sitten tuo toinen puoliska. Ei, ei. Hirvi kärpää, niin tulee silmälläkin sitä. Niin, tämä toinen pää on nyt sitten sitä savisempaa, niin tuota, täällä on nyt sitten tätä viheriä joukossa. Mutta kaiken kaikkiaan tämä pysyy siellä. Elikkä tällainen video sitten tuli tällä kertaa.
kävi vähän kattelemassa, käytiin vähän tosiaan kattelemassa, että miltä nämä viljelykset näyttää ja voiko johonkin mennä puimaan. No, se on kumminkin siinä mallissa, että turha on hätäällä pikkupouralla puimaan, että kyllä sitten pitää olla kunnon pauta, kun rupeaa puimaan ja siitä kotopuolesta nyt kyllä pitää katsoa sitä kauraa ja ohraa sitten tuota, että kuinka ne siinä kehittyy, että täällä olisi nyt tämä ohra, minä viimeiseksi käytiin, niin varsinkin tuo toinen puoli ja sitten siellä se maa, mistä mä vähän suunnittelin sitä ohran siementä, siellä on vähän pehmoisempaa, niin ne olisi niin kuin valmiia ohrista. Ja sitten tuota kauroista mulla on siinä kotona ja sitten siellä on muutama sellainen pikkupala siitä, että niin kirkon kylähän päin mennessä ja hirvikärpäinen kameran linssillä. Niin niitä nyt pitää katsella ja nyt vähän selväni, että mitä tänne kuuluu. Tämä ei nyt olisi aivan hassumpi kyllä tässä, mutta kun tämä on paikka täytyy tällaista. Mutta tämä oli tällainen video tällä kertaa. Palataan asiaan sitten taas jonnekin toisessa aiheessa. Moi!